Haluaisin ruveta opiskelemaan muualla. Tohtori Niin. Ei tää nyt toimi. Sipuli menee lattialle. Kyllä se näyttää mikä saattaa silleen, kun meitä on kattanut siellä yläsängyllä ja katsotaan kuka meistä sammuu tohon sohvaan. Kenellä täällä on? Oho 3 FFP, kuka tää on? Täällä on... Tilanne, tässä kävi tää. Tapet. Mut missä se toinen sipuli on? Mä etin sen. Sä etit sen. Missä se on? Se on jossain. Hei, onko se täällä joku palleissa? Balls eissä. Se ei voi jättää. Jos me jätetään se, nyt tulee siivous vastaan. Hei, tuolla se on. Vesi laskus lukkee. Lattialla oli yksi sipuli. Lattialla on sipuli. Sipulin poisto maksu. Jalkasipuli. On vähän rankkaa. Taisi olla viinaa mukana täällä. Niin. Jaha, nyt tulee tämmönen rankka kysymys. Ei mua oo nyt. Tape tässä. No, se tapeta, siis mä laitan tuplatape. Aha, tuplatape. Mä oikeastaan niinku tarvikkaa. Kyllä nää, jos sä tässä seurassa meinaat olla niin... Ei kannata ottaa. Niin. Ei kannatakaan jo. Ei, kyllä mä oon tässä seurassa ollut ennenkin ja tällä leirillä. Meillä on muuten se ananas. Meillä on ananasnäkkäri haastas. Viime aikana mä oon juonut. Halets. Mitä? Se on Teet sä siellä... pihvejä nyt? Ei me niitä. Kota, teatteri, hotelli, kota. Onks se toi Tällä hotelli pitäis lähellä? pärjätä. Ei oo. Onks se? Hotellin lähellä. Siis kun tuolla on hotelli erikseen ja sitä erikseen menee, eiks oo? Onkohan täällä tämän parempaa hotellia ehkävästi olemassa? Siis se missä on se ravintola. Ei siinä ole mitään. Ei siellä oo huoneita. Kusetusta. Eli onks meidän hotelli tossa? Hotelli. Se on hotelli, mutta se on salet. Se on tämmöstä, kun nää eteläsuomalaiset ei ne ymmärrä yhdellä nimellä. Eli onks tässä nyt missä on hotelli, niin siinä on... Eikö nyt ole ravintola erikseen? Joo, niin mä oon katsonut. Onko tuommoiset niinku keittiökovasta, onko ne biojätettä Suomessa laitettu? No, periaatteessa ne voi laittaa tuohon biojätteeseen. Siis mitkä keittiö on pyöri? Siis talouspaperipala. Onko serlan palaset? No on biojätettä. Siis ne menee sen mukaan, että jos ne maatunut on biojätettä. Eikä tuo hirveän paljon helpompi, jos se leikkaa kahtia sit sipulista ottaa niitä... Ei. Kun mä haluun Se on itkeä. Tampere. Mä haluun itkeä. No ei se, jos sulla on puukossa vähänkin terää, niin ei saa tarvitse itkeä. Kyllä se menee kompostiin. Jos sulla on puukossa vähänkin terää, niin ei saa tarvitse itkeä. Mutta sanotaan, että ne Video oli. Se ei ole noin työlästä, jos se tekee sillä toisella tavalla. Ei nyt, mut tää pitää jättää kiinni. Miksi? Ettei... Ei tosiaankaan mahdu niin. Hei, Mut kyllä siis noin yleensä on. this time we have a paistipannu. Cool. Mitä te menette tehdä, että kannattaako mun laittaa omia biffejä vai kannattaako syödä teeruokaa? Tee ruokaa, se on kaikkien meidän yhteistä. Ei lihaa ei oo hirveesti, mutta ehkä se jatkamalla paranee. Tuossa muuten on sitten, kun joku on vapaa, niin tuolla on muuta puhtata. Eikö niin, varmaan käytetään syömiseen. Tuo on varmaan puhtaa. Tuo on varmaan puhtaita. Onko tuo laite-esittely se mistä? Säälittävän tyylistä. Pakko vetää kuovennos, tällainen automakkirakas. Siinä aikaan Suomessa ei ollut vielä edes pomodereja, niin sitten vaan kaverit aina puhuu monotooisesti. Tää herättää päätylaista. Suo. Missä on suo? Joku on nussinut suota. Mut siis...